Päivää. Tervetuloa maailman kuulimpaan saunaan, nimittäin Electric Saunaan. Tervetuloa seuraamaan Jyrki Intimation Interactive-lähetystä. Meillä on bändinä tänään Suomen tällä hetkellä ylivoimaisesti suosituin bändi, eli J. Karjalainen ja Electric Sauna. Tämä lähetys tänään menee teidän ehdoillanne aivan täysin, eli te voitte käyttää puhelinta, faksia, sähköpostia ja mahdollisesti olette jo etukäteen lähettäneet myös kirje tänne. Meillä on tupatauna väkeä, meillä on siellä bändi, ei puhuta turhia. J. Karjalainen, Electric Sauna on kaikki niin kuin ennenkin. Nyt on jo vähän viileämpää. Tulee paljon omenaa, kohta mehua tässä on kaikki niin kuin ennenkin. Vielä lienee lammet paikoillaan. Täytyis vissiin lähteä katsomaan. Yhden vanhan virvelin aamulla mä putsasin. On kaikki niin kuin ennenkin. Eräs leikki traktoreilla. Se tykkää niistä aina vaan. Minä laulu jänitteen, puton riimit paikoille, on kaikki niin kuin ennen. Tämä Suomi kiertämään. Ehkä mennään Turkkuseen. Kaanetaan viinaa kurkkuseen. On kaikki niin kuin ennenkin. Mä tykkään tästä juuri näin. Soitella kanssa ystävän. San Francisco 69, äkkiä kaiken ymmärrän, on kaikki niin kuin ennenkin. Pilvet on kuin laivoja. Ne
taivaan rannassa odottaa. Kerran kotiin minut vie, tämä röpelöinen tie on kaikki niin kuin ennenkin. Lasissa viini vähenee, vaikka pyydän, älä mene. No vielä toiset ostetaan, sulle malja nostetaan, on kaikki niin kuin ennenkin. No vielä toiset ostetaan, sulle malja nostetaan, on kaikki niin kuin ennenkin. Kiitoksia J. Karelan Erektys Sauna ja vielä kerran tervetuloa bändille myöskin. Kiitoksia. Hei J., sä voisit itse asiassa esitellä, ketä kaikkia tänään bändissä soittaa ja onko kyseessä sama kokoonpano, joka kiertää rundilla? Joo, tää on sama kokoonpano ja pieneurut Pekka Grön. Kongat Malang Sisoho. Meillä on rummut Keimo Hirvonen. Basso Mitja Tuurala. Kitara Tommi Viiksteen. Kiitoksia, eli siinä Electric Sauna bändi, eikä me jatketa musiikilla. Seuraava biisi taitaa olla Mies, jolle ei koskaan tapahdu mitään. Ai, sä vaihdat kitaraa tässä vaiheessa. Muistutetaan siitä, että siis tänään te kaikki siellä kotona telkkareiden ääressä voitte soittaa J. Karjalaiselle itse asiassa ihan kohta puolin ja kysyä, mitä ikinään tulee mieleen. Myös fakseja voi lähettää, sähköpostillakin vielä saa J. Karjalaista ja bändiä kiinni. Mutta onko Jukka valmiina seuraava biisi? Olkaa hyvä!
Wow. Kiitoksia paljon. Tässä vaiheessa oikeastaan voitaisiin aloittaa hieman yleisökysymyksillä tätä hommaa eteenpäin. Onko yleisössä halukkaita kysyjiä J. Karelalta jotain? Tästä löytyy heti yksi. Terve, kuka sä oot? Mä olen Megan. Minä olisin kysyä, milloin te menette Amerikkaan? Ei lähitulevaisuuden suunnitelmissa ole tällainen. Eikä tossa voi sanoa näin, että vaikka tämä on väärä lähestymistapa ulkomaan valloitusta varten, mutta sitten kun kutsutaan. Siinä vaiheessa, kun kutsutaan. Riittikö tämä vastaukseksi? No, te olette tervetulleita. Kiitoksia. Hyvä. Ja sitten löytyykö muita yleisökysymyksiä? Tuolta löytyy yksi. Katsotaanpa. Kuka sä olet? Tuomo. Ja Tuomo, mistä sä oot tullut? Viikistä Helsingistä. Viikistä Helsingistä, sieltä peltojen laitamilta. Kuinka kauan on dikkailu jikarilaista? Kyllä, mä ainakin 10 vuotta suunnilleen vähintään. Et silloin olin 13. Et en muista hirveän hyvin, että miten sitä ennen, mutta kuitenkin aika pitkään. Mikä sun mielestä on paras karjalaisen biisi? Mielestä Väinö on paras. Aha, taitaa kuule tänään vielä Väinökin tulla. Katsotaan. Nimittäin ihmiset on saanut äänestää tuolla Jyrkin kotisivuilla kaikista J. Karjalaisen uusista ja vanhoista biiseistä omia suosikkia. Ja tänään itse asiassa tulee just niitä biisejä. Mutta Tuomo, sulla oli jotain kysyttävääkin. Joo, Jukalta, että mitkä ovat mielestäsi 3 parasta kappalettasi kaikkien aikojen? Niin, Väinö tietysti ja terveisiä kotiin. Väinölle. Ja sitten Hän on aika hyvä biisi ja Mä meen. Aha, aika tommosia sanotaanko henkilökohtaisia biisejä. Oliko tuo riittävä vastaus sulle? Joo, oli riittävä. Kiitos. Kiitos.